Moro, miten menee? Se on Jarkko tässä taas tänään. Ja tänään olisi tämmönen pikku aatte. Nyt kuvataan videon, kun ei pitkä aikaa tehnyt video, mutta täällä on tämmönen yksi juttu käynyt. Tässä on omenapuu. Sitten täältä on ollut niin paljon omenoita, että täältä on kaksi oksaa. Kaksi oksaa on mennyt poikki tuolta. En tiedä, näettekö yhtään. Mut sieltä pitäisi nyt sahailla noin poikki. Ja miten me pääsee tonne? No kohtahan te näette miten päästään. Tai miten mä ainakin yritän päästä sinne. Eiköhän me päästä sinne. Mä laitan tän kameran tohon noin vähän kauemmas ja ruvetaan sit ihmettelemään. No, miltäs näyttää? Niva siihen. Sitten pitäis varmaan kiivettää katolle joten. No niin. En tiedä näettekö yhtään, mutta täällä ollaan jo. Sitä laitetaan auto pois. Saadaan noinkin pois. No niin, nyt on poikki mennyt oksat saatu pois ja viety pois. Tässä on vielä aika paljon alas tullut nää oksat. Kun ne ei oo poikki sentään. Painaa nää omenat niin paljon. Niin nää on tullut aika alas. Näitäkin voisiko varmaan sitten... En mä nyt rupee siistimään. Vois ehkä vetää poikki, ettei nää alas tuu. Niinku täällä. Tää on ihan hyvän näköinen puu tää toinen. Joo. Siinä on vähän omenoita. Vittu, että niitä on paljon tänä vuonna. Niin saatan sit tullut tänä vuonna.
Mut joo, eipä mulla muuta. Tää oli tämmönen video tällä kertaa. Meitsi on Jarkko ja se on moro. Nähdään seuraavassa videossa.